No niin, terve taas kaikille. Niin kuin näette, se on Klapa täällä jälleen. Ja Eestissä on taas tämmönen trollipeli. Kiitoksia Korpi-nimiselle jäsenille, katsojalle lahjoittamalle peliin. Ja nyt päästään tätä testaamaan sitten. Löytyy Steamista kuin 2-3 euroa hinta. Siis 2-3 euroa. Et ihan niin kuin tämmönen luokkaa trollipeli kerran elämässä. Pakko testata, mutta katsotaan nyt. Mitä se pitää olla puhua? Mitä? Liveissä, kun riimi on paljon. Joo, terve katsojille. Joo, päivää, päivää. Mulla on aika webbikamerkki, vaan kuten mikä tuo on. Persis silmäkö tuo? No, mä saan tehtyä hahmonkin. Okei. No niin. Laitetaan ruskea tukka, niin kuin mulla on ruskea tukka aika lailla. Ihan vari laitetaan, mikä on mulla ehkä tuommoinen. No, en ole ihan niinku vaalee. On kuitenkaan ruskettunut itse, vaikka ne on auringossa. Ja sitten mikäs tämä roska täällä on? Enkä mä nainen halua olla. Onko tuo mies? No mä oon niinku sovittamaan tuon näköinen. Miksi mä voin silmiä muuten muokata tuota niinku mitään muuta? No, mä oon tuon näköinen sovittaa näin. Tämän näköinen. Tämä olen minä, joo. Aha, pitää päätellä puhumaan vai? Tää niinku liikuttaa suulta. Ai saakeli. Dinosaurukset hyökkää. Onko tää nuudella päivillä muuta tehdä? Ei. Tää hiirellä vettä. Ei se ukko muuten söi tuossa. Okei, VASD. Mikä tuolla suussa, kun tämmönen kone on? Joku koneisto. Se on kieli, jaa. No niin, nyt ymmärsi. Liikutetaan kieltä nuulla näppäimillä. Okei, se oli tutoriaali. Hei, tuolla on treffeli, jes. Nyt on muuten ihan mielenkiintoista, että se on peli. Silleen tälle alkuun, tämä on ihan hauska. Niin päästiin treffeille Suskin kanssa. Suski on vähän niinku muuttanut ulkonäköisesti, hei. Eukko on myöhässä. Hetkinen. Oli olevina ruuhka. Ja se on tullut, että haista paska. Haista Teemo kalsarit. Ai kieli muuten. Joo, mitä hilkkaria. Suu jäi auki. Leuka väli lukkoon. Joo. Se nyt niinku meni läpi tuo, se niinku puhuu se oikein. Tosi vähän niinku hittaasti kyllä. Okei, tää on niinku joku mun työkaveri vissiin, tai jossa toimistolla on niinku tavattu. Joo, varmasti ottaa kipinää ilmassa. Äkkiä, puhu. No tuo kieli, hammasirtos, voi paska, hammasirtos, paikka puhkes. Miten se ei kieli toimi yhtä? Nyt se toimi. No niin hyvä. Joo, läpi. Eikö ei, mene muuten läpi. Tämä on vaan vaikeampi haaste. No, ota nyt sinne hyvää. Person. Okei. Aika kalli treffit, mä näyttää se summerkani mummolle tämä, silkka mummolle tämä naama tässä. Ihan mutrussa tuo naama. Luehan tänne nyt sitä suskia, otetaan vähän niinku reeniä sillä tavalla. Mennee tuosta huulen läpi tuo kieli. Joo, jatketaan. Tää aika kovaa niinku treffi, kun hampaat tippuu suusta. On vähän jännitystä ilmassa. Joo, kipinöitä ilmassa edelleen. Tämä voi koeta mun kohta, koska se nyt saattaa lähteä tajua mulla tää hammasaikani kutsuu varmasti. Yes, I must Mitä täytyy tunnustaa joo? Lämmin verine. Ihminen. Tuo nainen olevina, että tämä kehu, että se on niinku
tosi kiinnostava. Mutta mä veikkaan, että Riffin jälkeen en ole kovin kiinnostava näköinen enää tosta naamasta ainakaan. Ilmätki helikoppa jaatso. Joo. Se meni muuten läpi tämä kohta. Ihan hyvin meni tannut tippa yhtä hammasta nytte. Me olemme flirttaamassa ja joo. Mut heittää juomaa joo. Tuohon mukaan ei oo mitään pihviä nyt tarjolla. Mun hampaat ei kestä sitä kyllä. How? Mutta ruvetaan puhumaan jo niinku viinasta vai? Tämä on kovin vaikea, että mä en pidi ainakaan vaikuta. Mä varmaan voi kustaa, että jotain treffiä voi kyllä kustaa, mutta varmaan hampaat kaikki tippuu, joku semmoinen rajaa siinä voi olla. Noin, sain mä sanottua se. Tuolla niinku tuleeko jonkaan pisteitä. Mistä se niinku epäillään jostain. Ei katota, miten katota minua, ei. Tuo mukaan jo pihviä tarjolla. Mitä kuulanttifluidia, ei tämä mikään summerkaario, että juvannuta niinku kuulantin esteitä pois. Mikä tuo valkoinen tuolla on? Hahaha, mitä vittu? Joo. Jos olet niinku mietittää järjelleen, kun tämmösen peli ostaa niinku tosissaan. Mennäänkö nyt sen satsuman takapenkille vaan hoitamaan se homma pois? Niin päästään kaikki kotiin. Mutta onko se tuolla aika? Mä oon nyt päässä kiire mulla. Tämä näyttää kusee. Mä oon 8 sekuntia aikaa, niin kun Anna sanoo seuraava laini. No. Varovasti, äkkiä, mene, puhu nyt saamari. Se on siinä. Joo, se oli niinku vitsi. Mietittiin vähän huumoria Satsumasta. No, humoristinen ollaan kyllä. Mulla olemme hauska mun kanssa, sitä kyllä voi epäillä kaikki. Tää onko kovin hauskaa tämä jatkan kanssa. I am a fun. Fun? Mikä, mistä tuo tuli tuo niinku... joku naisen ääni puhuu. Many fun. Taas. Qualities. I am many. On kyllä tämä rasittava peli loppupeleissä. No tuo kieli ei toimi. Toimipas, onneksi. Romanttinen mies, joo. Mate. Mitä se pöyttää? Se on hauska mies on ja... Kyllä romanttinen. Joo. Joo, päästään niinku peittoon, että nyt päästiin muuten tasoa läpi. 100%. Oho. Mikä sitten on tämä? Osaanko mä uudet hampaat täällä? Suu auki nyt. Elä nyt hampaita vaja pois, joku piiritumme juttu. Joo, niin totta kai. Kinetikki, joo, äkkiä suu kiinni. Mä saat 3 ottaa hymynaamaa niinkö. Äkkiä se suu kiinni, mennäpä tästä pois. Missions. Okei. Okay. Täällä kuuske, eikö tollaan niinku... Eikö mitään? Täällä nyt työhaastattelu vai? Level 1 emotive display, okei. Okay. Täällä... Jossain täällä pitää olla. Saanko mä sit tossa niinku suuhun laitettu sen homma? Mä en tossa tänne pelata yhtään. Mä en toi seuraava keikkaa pääsee, mä tää suuta nyt saa
muokattua. Näppä nyt se hammas pois. Level 0. Laita se äkkiä hammas takaisin vähän sinne nyt. Ei. Me ei tule saa omasta mitään nyt. Ei auki suu enää. Näettekö? Se on. Tämä peli meni mutkalle. Tätä alusta. No nyt se aukesi. Ja kun saas hampaan pois. Nyt se osti yhden. Tuolta vissi oli se oikee. Joka vaadittiin seuraavan tehtävää. Kyllä. Nyt ollaan niinku työhaastattelussa. Varmaan niinku Teemon kaupalle ollaan menossa töihin. Saa nähdä mitä se nyt käy. Ei tule Teemolle yhtään näytä. Olisiko joku Fleetarin niinku lehtolapsi? No, greetings! Mutta kun naaman niinku... hymyjuttukin tuolla pitää niinku täysille. Nyt tippu hampaat suusta, voi jumalistee. No niin, äkkiä hymyille nyt. Mä niinku peli pahenee näköjään, kun alkoi oli niinku tämmönen lämmittely vaan. Mutta jääp, niin jää, pääsi eteenpäin. Pitää olla, ei saa hymyillä nytte. Nyt pitää hymyillä. Nyt taas pukaata, ei pukaan. Ah, se oli Grantti vaan, yksi sana. Minipan urhi, turki, jee, yeah, pizza man, jee, jee. Onko mä saa pizzerian töihin vai? Nyt tuli joku punainen jostain. Lähtikö vanha hampaan paikka irti oikeesti? No, tämä kieltä liikuttaa suussa aika helppo. Se heti suu kiinni. Mutta on paljon silleen tyhmät peliä, kun sanotaan, että puhumistakin näin vaikeita. Ei sit oikeesti puhuminen näin vaikeita voi olla. Äkkiä naamaa muuturulle, joo. Ei saakeli. Joo. Hymyä naamaa, sanoi mummo, kun oli huono hetki. Joo, se oli siinä. Kataan jopa päästä töihin. Ihan nyt on niinku parista varmaan varmaan kiinni. Pidetään tehdä, kun mä yritän tosissaan päästä tämän läpi, en pelleile. Nyt on aika pitkä teksti tuolla, voi paskaa. No niin, ylös. Ei, mikä tuo epäilys tuli taas. Ei se tulee yhtään äkkiä, nyt tullaan punainen aika palkkiamäkeen punaiselle. Se ei paljon mieltä kuin robotti vai, sitten jos mä jään kiinni. Love and or affection. No, se oli siinä. Yksi juttu meni väärin. Tuli punaista. What's here? Noniin. Tuli heti punaista vai? Eikö mitä se nyt puhuu? Mikä tämä on? Jotta numero taas tulee suusta, eikö mä kiinni? Nyt on tämä kyllä helppo. Kovalla huutaa äänetkin samaan aikaan. Äkki, tämä on vaikea peli. Sitten ne on kielellä niin pukiin oikeesti. No.
Kieli, no niin, tämän pääsin läpi. Näin. Hyvä, vielä kun tämä peli jatkuu, miten pitkään. Niin elää jatkettaa. Tämä on vain tämmöinen summarikaali tutoriaali. Pitää saada nainen itselle ja sitten tähän työpaikan, joka kylälle pääsee nuuttamaan sinne. Mikä nyt savuvaa tuolla joku? Hei, nyt muuten lähtee kohta ajalta pää irti. Mulla on silmää kummassa joku pommi. Ei, nyt on muuten... Luottaa öljyt pihalle. Joo, Mäntä 2 lenti pihalle. Se on siitä, kohtalla jähtää. Mitä mä nyt teen? Mulla on hampaata suussa. Nyt se kussa, eikö se mä pääsin läpi joho? Vielä pitäis puhua jotta, oh. Hymyile poika. Kestääkö pokka? Lopu jo haastattelu, please. Joo, pääsi ainakin tämänkin kohan. Vielä jatkuu, voi persee. Karen. Yes. Nyt on muuten lähellä ois taas. Ihan kohta jään kiinni. Palkki oli puolen välin mennyt. Joku on heilu, joku punainen nyt. Mikä tuo oli? No, se oli siinä, hyvä. Ja vielä jatkuu, ai. Taas tuolla punaisella vilkku tuolla suussa joku. Joo, se oli siinä. Hyvä, ei tullut yhtään punaista. No. Mä en saaks tuota tekstiä seurata, kun mä yritän keskittyä tähän peliin, että mä en kusee tätä. En oo nälkäinen, joo. Ja läpi, se oli siinä. Video päättyy tähän samalla. Nyt saatiin työpaikka ja nainen. Ei puhuttu enää kuin omakotitalo ja se perunamaa. Ja kultainen noutaja. Hyvä, tuli tämmönen peli. Niinku näette. Ei oikeastaan se pelissä kyllä mitään järkeä, mutta on tämä tämmönen hauska testi kyllä joo. Mutta silleen muuten kyllä ihan kategoria, miksi tämmösiä tehdään ees. Mutta kiitoksia kaikille ja laittakaa tykkäystä ja kommenttia. Palataan taas asti ja videon merkeissä joku muu, en tiedä mitä seuraavaksi pelaa, mutta palataan, se on hei. Että kun on hyvää.